Moikka! Nyt mä ajattelin pitää editointipäiväkirjaa, eli ottaa teidät mukaan, kun mä editoin mun Skifi-käsikirjoitusta, koska musta tuntuu, että se myös auttaa, että kun mä kuvaan teille pätkiä siitä, että millainen tää editointimatka tulee olemaan, niin se myös motivoi mua oikeasti editoimaan ja saamaan tämän käsikirjoituksen valmiiksi ja sitten kustantamokierrokselle. Ja mähän siis ihan kauhuissani tajusin, että tänä vuonna, itse asiassa just tässä helmimaaliskuun aikoihin, tulee itse asiassa 6 vuotta täyteen siitä, kun mä sain tämän ensimmäisen version tätä käsikirjoitusta valmiiksi. Ja nyt näin jälkikäteen ajateltuna se tuntuu ihan tosi hullulta ja tosi jotenkin outoa ajatella, että mä oon oikeesti niinku on and off työstänyt tätä 6 vuotta. Mut joo. Tervetuloa seuraamaan mun editointipäiväkirjaa, ja syy miksi mä kuvaan nyt tälleen extempore aamulla ennen kuin mä rupean edes editoimaan on se, että mä tiedän, että tänään mä menen junalla, niin mä olen päättänyt, että sen junamatkan mä en tee mitään koulujuttuja tai mitään, vaan mä editoin. Junamatkat on siinä mielessä mulle ihan sikahyvä tapa hyödyntää niin kuin sitä kässärin edistämiseen tai vaikka opiskelemiseen, koska mun ei tee mieli yhtään jostain syystä olla puhelimella junassa, joten ei tuu semmoista houkutusta edes kesken kaiken tarttua siihen puhelimeen, joten nyt sain tämän junamatkan aikana edistettyä 5 lukua eteenpäin, joka oli mun mielestä superhyvä. Ja sen 5 luvun jälkeen mulla jäi hirveä groovi päälle, joten mä jatkoin heti seuraavana päivänä editoimista, ja tosiaan en halua nyt spoilata, miten tää editointipäiväkirja menee, mutta voin sen verran sanoa, että tässä vaiheessa mä olin ihan varma, että mä saan suunnilleen helmikuun aikana tämän editointikierroksen loppuun, ja mä rupesin miettimään, että no mitäs mä sitten teen, koska esilukijat on tällä hetkellä kiireisiä mun fantasiakässärin kanssa, mutta ehkä te pian näette, että ei se ehkä ihan mennyt mun suunnitelmien mukaan, mutta silti sai mun mielestä aika hyvän semmosen kickstartin ton junamatkan ansiosta. No, tämähän on edennyt hirveän hyvin tää mun editointipäiväkirjan kuvaaminen, nimittäin mä unohdin tänään, kun menin ihanan Jeminan kanssa, niin mentiin kirjoituskahvitushetkeen, mikä on nyt ollut meidän tämmönen vähän niin kuin vakkarijuttu, niin mä sain siellä editoitua 3 lukua eteenpäin sen periaatteessa 5 luvun jälkeen, mitä mä editoin siellä junassa. Ja on niinku edennyt ihan hyvin. Nyt tuli pari semmoista kohtausta, joissa huomas, että on tullut hirveä aivopieru ensinnäkin kirjoittaessa. Ja sitten tuli myös vähän semmoisia kohtauksia, että nyt pitää tätä jotenkin vahvistaa, ja sitten se vähän ärsytti, koska sitten se alku on muuten mennyt vaan silleen, että mä enemmänkin luen sieltä jotkut pienet epäkohdat vaan pois. Mutta hyvin etenee ja on kyllä saanut editoitua paremmin kuin mä ehkä ajattelin. Moikka! Siitä on nyt joku sen aika, kun mä oon viimeksi editoinut mun Skifi-kässäriä, ja vaikka mulla on ihan hirveästi ois opiskeltavaa, niin nyt mä ajattelen, että mä pyhitän vähintään puoli tuntia tunti nyt vaan niin kuin editoimiseen, että mä saan sitä tehtyä, ja ehkä myös kickstarttaan sitten taas semmosen jotenkin jonkunlaisen rutiinin. Mutta vähän tietenkin on silleen niin kuin takaraivossa, että no niin, nyt sun pitäisi opiskella, mutta mun on nyt jotenkin pakko saada tähän väliin pikkusen editoitua. En ole enää pysynyt laskuissa mukana, mutta kyseessähän on tosiaan siis ehkä 5. tai 6. versio tästä kyseisestä tarinasta. Eli mä tosiaan kirjoitin sen ihan ensimmäisen version silloin 2019-2020 vuoden alkuun, ja sen jälkeen mä oon sitten työstänyt tätä ihan sikakauan. Mä työstin sitä silloin sen mun yläasteen äikänopettajan kanssa, ja sitten koko lukion ajan hiljalleen sitä editoin,
Ja 2023 mä myös lähetin sen kustantamokierrokselle, mutta silloin ei tärpännyt. Ja sitten tosiaan viime vuonna 2025 mä päätin, että mä haluan kirjoittaa sen uudestaan, että se tarina on hyvä, mutta toteutus ei, jonka takia mä pidin sen vanhan tiedoston auki ja kirjoitin sitten uuden version toiselle tiedostolle, ja tää on nyt sitten tavallaan, että mä editoin sitä uutta versiota, joka siis tavallaan uusi käsikirjoitus, mutta siis kuitenkin ihan sama, ja sen editoidun vanhan käsikirjoituksen pohjalta. Joten mä jotenkin haluan toivoa, että tässä ei olisi enää niin paljon tavallaan editoitavaa, ja sen on huomannut, että ei niinku olekaan. No joo, eihän tässä nyt sitten mennyt ihan niin kuin piti. Mun ihana ystävä soitti mulle ja sitten päädyttiin siis tekemään kouluhommia yhdessä. Mikä siis toisaalta ihan hyvä, että mä nyt sain tehtyä niitä kouluhommia, mitä mun olisi oikeasti pitänytkin, mutta mä ehdin semmoisen ehkä 5-10 minuuttia editoida, joten en siis edes päässyt kun ehkä sivun tai 2 eteenpäin, mutta ensi kerralla sitten ehkä jotenkin niin. Ei mua niinku haittaa, koska mun kumminkin olin produktiivinen, että mä en kumminkaan sitten laiminlyönyt kaikkea. Mä olin produktiivinen, mutta joo. Tää nyt ei, mulla on jotenkin niin paljon opintoja ja mua jotenkin ärsyttää, että ei saa jotenkin priorisoitua tätä editointia, mutta kun tavallaan kun olen kuitenkin opiskelija, niin mun pitää myös pitää se niin kuin mun prioriteettina. Niin joo. Moikka! Nyt taas reippaana sunnuntai-aamuna, eli siis oikeasti ei todellakaan reippaana. Päivä on lähtenyt hyvin hitaasti liikkeelle ja kuten näkyy, niin mä oon ihan vielä tälleen niin kuin aamumeinengeissä, vaikka kello on 2. Mutta silti mä nyt ajattelin, että mä hetken nyt editoisin ennen kuin mä rupean sitten mitään tekemään oikeasti. No niin, nyt mä oon lähdössä lenkille. Kohta tulee pimeätä, mutta sitä ennen mä yritän ehtiä käydä yhdessä paikassa, jota mä aina kuvittelen niin kuin yhdeksi erittäin tärkeäksi tapahtumapaikaksi tässä mun Skifi-kässärissä. Ja mä haluan näyttää sen teille, joten nyt me juostaan sinne ja mä näytän sen teille. Toi äskeinen rakennus on tullut vasta jälkikäteen, koska mä en ole nähnyt sitä, kun mä oon alun perin tätä kirjoittanut, mutta nämä metsämaisemat on ihan super tärkeitä, nämä kaikki klipit, mutta etenkin tämä peltomaisema on mulla aina niin vahvasti mielessä, kun mä kirjoitan mitään, mikä liittyy metsään. En uskalla kertoa teille mitään sen enempää, mutta tämä peltomaisema on se, mitä mä koko ajan mietin, ja toi kohta, mihin mä zoomaan, on erittäin tärkeä. Ja siis lunta oli vielä metsässä, kun mä kävin lenkillä. Nyt alkaa tosiaan tämä ensimmäinen osa tätä editointipäiväkirjaa tulla päätökseen. On ehkä tavallaan auttanut kuvata. Mä niin kun, ei ole enää ihan hirveästi editoitavaa jäljelläkään, joten odotan kyllä innolla sitten, että mitä sieltä tulee. Ja jännittää tietenkin myös, että kun editointikierros tulee päätökseen, niin sieltä tulee myös sitten luonnollisesti kustantamokierros lähestyy, joten sitä odotellessa. Mutta kiva, jos seurasitte tätä editointipäiväkirjaa ja seuraava videoon. Moikka!